So we have a problem. We need a new plan. What are we gonna eat? Onko nää tosissaan? Tervetuloa uuteen vlogiin. Tässä on Etelä-Afrikan leiriltä palattu ja ei päihtynyt kauaa Suomessa olemaan, kun lähdettiin ensimmäiselle kisareissulle. Eli nyt mä oon Ranskassa, Miramasissa. Mulla on huomenna täällä 1500 metrin kisa, eli tästä alkaa mun hallikausi. Oli aikainen aamulento, niin tässä kun päästiin hotellille, niin otin pienet päiväunet ja nyt tässä odotellaan kyytiä sitten kentälle tai hallille, että päästään sitten tsekkaamaan paikat ja itse tekee sinne verryttelyn ja sitten myös kisa-avarit huomista varten. On kyllä erittäin tyylikkään näköinen rata. Vaikka alkuverkka oli vähän semmonen, eikö tiedä, että onko kroppa oikein yhteistyöhalunen, niin sitten kyllä tuntui noin avausvedot hyvältä, että syttyi oikein semmonen fiilis, että ei vitsi, onpa siisti lähteä huomenna vetämään kisaa täällä ja toi rata kyllä tuntuu silleen hyvältä, että noi kurvit ja kaikki niin tuntuu silleen, että siinä oli silleen helppo juosta kovaa. Täällä on hotellilla semmonen käytännössä nyt koronan takia, että kaikki ruuat saadaan takeawayna tosta. Koska avannut muuten kuin pelkkää salaattia, mutta ihan hyvin pärjää tänään, mutta ehkä vähän mietityttää se, että minkälaista siellä on sitten huomenna tarjolla sitten, kun on kisapäivä. Eiköhän tuolla pärjäillä, se on vaan kun tänään ei hirveästi muuta ruokaa ole tarjolla. Ja kisa on joskus 10 illalla, mutta tässä nyt ei aamupalastakaan ole ihan hirveästi aikaa, niin lähtee nyt tässä kohti sitten aamulenkille. Muissakin yleisurheilulajeissa toki se kova kilpailu niin kuin vaikuttaa ja auttaa niin kuin saamaan niin kuin itsestäkin vielä enemmän irti, mutta kestävyysjuoksussa se on aika suora yhteys siihen, että kuinka hyvää tulosta pystyy tekemään, se, että kuinka hyvä kisa niin kuin on, että kuinka kovat kilpakumppanit siinä on ja millainen niin kuin vauhdinpito siihen on hommattu siihen kilpailuun. On nyt niitäkin toki nähty, että ihan omalla vedolla on vetänyt niin kuin kovia tuloksia, mutta se on niin kuin harvinaisempaa, että yleisesti se on just silleen, että se vaatii kuitenkin se semmoisen kovavauhtisen letkan, johon pystyy ottamaan sitä paikkaa siinä ja siinä tavallaan pystyy vähän rennommin juoksemaan sitä omaa juoksua, ettei tarvitse itse olla siinä keulassa koko ajan. Niin sen takia just tarvitaan näitä kansainvälisiä reissuja sitten, että päästään siihen kovaan kisaporukkaan sitten mukaan ja sen takia mä täälläkin oon, että saisi just semmoisen hyvän kisan sitten tehdä. Lähdin tässä kävelemään, katsoo vähän paikkaa, että mistä tästä pääsee kentälle. Ja huomasin, että oho, täällähän on tämmönen ihan kiertäväkin rata täällä kentän alla. Että aika siisti. Että ehkä mun ei tarvitsekaan lähteä tonne pihalle pimeeseen verryttelemään.
Tuo oli oikeastaan just semmoista vauhtia, mitä mä toivoin. Ja tuntui silleen vahvalta, mutta sanotaan, että viimeiset 2 kierrosta niin alkoi vähän tuntua ja varsinkin viimeinen kierros oli semmonen, että ei löytynyt semmoista kirivaihdetta, mitä olisi toivonut. 3.43. Ihan jees avaus. Hey guys. Hello. What's the situation right now? So the food at the hotel is horrible. So we've gone to Burger King for some health. Health is wealth. Yeah. Let's see. Yeah, not at all that we missed the meal that we would have given also, to the... we are not sponsored by Burger King, so McDonald's, anyone, you're very welcome. It's closed. Nah. Yeah, the drive-through shuts at midnight, so, but we can't go through the drive-through. I guess we can walk through the drive-through. Joo, Burger King on mennyt kiinni, mutta Burger Kingin drive-through-kaista ei ole mennyt kiinni, niin me nyt sitten ajellaan tähän drive-through. Siellä olisi siis hallilla jaettu meille ruokaa, ei hotellilla. Ja sitten kun ei sitä hallilta ottanut sitä ruokaa, niin hotellilla ei ollut mitään. Siksi tultiin tähän Burger Kingiin. Really? Onko nää nyt tosissaan? Ei saa drive-thru-kaistalta ostettua ilman, että tulee siihen autolla. Niillä on joku kamera tuolla, mistä ne katsoo, että onko jengi autossa. If you are not in a car, we can take you. So if we get into one car and then you will take our money? Yeah, I'm sorry, but I can't take you. This is... Hi. English? So we have a problem. We don't have a car, so they won't take our order if we are not in a car. So we were wondering, could you order for us when you get to the... Yes. Thank you. Hey. Come in the car. Okay. Thank you very much. Thank you so much. Moi je parle pas anglais. I know. I'm ready. No niin, pummattiin kyyti nyt sitten, että meillä on nyt auto, mutta kello tulee juuri minuutin päästä keskiyöhön, niin nyt sitten jännittää, että sulkeeko nää tän kojun niin kuin just tasan 12, koska tää menee niin kuin kiinni 12 toi kaista, niin sitten vaan toivotaan, että saadaan tilaus sisään. Bonjour. Bonsoir. Annoncé, mais on est fermé. Non. Oh non. Sans nous là? Si, il est minuit. No. Mais non, mais attendez, on fait la queue, c'est pas cool, on reste pas des trucs. On arrive du meeting de Miramas là, depuis 23h30 on y est, bon. Mais je sais, mais... Let's get out. Y'a pas de problème, Edellisen auton ne vielä otti. Ja sitten me tultiin minuutti yli keskiyön. Ja siihen jäi. Jos ei oltaisi haaskattu sitä paria minuuttia siinä niinku väittelemässä niiden kanssa, että saadaanko meistä tilausta sisään auton kanssa vai ei, niin nyt olisi burgerit siellä valmistamassa, mutta ei. We need a new plan. What are we gonna eat? I don't know. Nyt meidän suunnitelma on se, että täällä on joku marketti, joka sulkeutuu 12:30, eli 25 minuutin päästä. Me käydään nopeasti tuossa hotellilla, puoleltaan meidän laukut sinne ja juostaan sinne marketille, koska se on parin kilsan päässä. Okay. 2.2 kilometers. That way. Alright. Yep. Let's go. Start your watch. 15 minuuttia aikaa, että kauppa menee kiinni. Voisivat voineet edes ilmoittaa, että ainoa paikka saada ruokaa kisan jälkeen on sieltä hallilta eikä hotellilta. What's gonna be for dinner tonight? L'expertise psychiatrique de Cédric confirme à la psychopathie. C'est pas une maladie mentale, ce qui veut dire qu'il reste entièrement responsable. That's it. Oh wait, hey. Yeah, these are good.
City Market kuulosti vähän paremmalta kuin mitä lopulta oli. Ei ollut mikään hirveä laaja valikoima niin kuin tähän hätään. Nyt tässä on vielä sitten aika pitkä matka kämpille vielä takaisin. No niin, tämmönen tarttu matkaa. Noin. Ja sitten... Noin. Mites Simolla menee? Hyvin menee. Ihan niinku yllättävän hyvä setti tilanteeseen nähden. Okei, tilanne on nyt se, että mulla on tässä muutaman tunnin vaihto Münchenissä ennen kuin lähtee lento Helsinkiin. Ja tein tosiaan eilen illalla sen valinnan, että mieluummin nukku vähän pidempään kuin että olisi herännyt vähän aikaisemmin ja käynyt aamulla lenkin ennen bussikyytiä tänne Marseillen lentokentälle. Mulla oli ajatuksena se, että kun täällä on tätä vaihtoaikaa, niin mä koitan selvitellä, että pystynkö mä tässä välissä nyt tekemään pienen juoksulenkin nyt täällä Münchenissä sinne. Tän tyyppisellä kevyellä lenkillä niin ei ole tarkoitus nostaa kuntoa, vaan tarkoituksena on pitää vaan sitä aineenvaihduntaa yllä ja käynnissä silleen, että palautuminen tehostuisi. Ja sen takia se onkin just tässä silleen kisapäivän jälkeen niin ihan paikallaan tämmönen lenkki. Teki kyllä hyvää tää lenkki tähän matkustuspäivän keskelle ja nyt kun vielä pääsee suihkuukin, niin on kyllä freesi mies lähdössä viimeiselle lennolle. Mä vähän tsekkailin, että olisiko pitänyt lähteä jollain näistä busseista tonne niinku keskustaan, että olisi siinä voinut sitten olisi nähnyt vähän sitä keskustaa sinne sitten samalle ja olisi voinut vaikka käydä kattelemassa ensi kesän ton EM-kisojen sitä areenaakin, mutta siinä kohti olisi sitten saattanut alkaa tulla jo vähän kiire sinne jatkolennolle. Moro. Joo, se oli taas naisten X:ssä. No niin, se on Ranskan kisasta nyt sitten seuraava viikonloppu. Tultiin Ruotsiin, Uppsalaan. Täällä on huomenna nelimaaottelu. Eli tässä on Suomi, Ruotsi, Norja ja sitten Tanska ja Islanti vastakkain tässä niin kuin halli nelimaaottelussa. Ja mulla olisi huomenna siellä Kasi ja niin on myös Nikolla ja meillä olisi tässä joukkueen palaveri. Ja kuulin kyllä semmoista juttua Tuomolta, että mä olisin joukkueen kapteeni, että vissiin pitää joku avajaispuhe tähän joukkueelle, niin en ole ikinä ollut maajoukkueen kapteeni, niin ihan kiva. Covering up your tracks.
Siinä on kisa nyt lähdössä semmoista asetelmista, että siinä nyt ruotsalaiset varsinkin on ennakkoon aika kovia. Siinä on Erik Martinsson nyt ennakkoon kaikkein kovin ja mä uskoisin, että Erik haluaa kyllä juosta tässä kisassa kovaa, että siinä Jänikseltä on tilattu aika hyvää vauhtia nyt 400 metriä asti, että mun halliennätys jäi viime hallikaudella siihen 1:50, että nyt vähimmäistavoite on saada sinne alle 1:50, mutta olisi se siisti, jos sen saisi sinne 1:48 menemään, mutta kyllä vähimmäistavoite on se, että saadaan niinku alle 1:50 menemään tänään, mutta eli ennätysjahti joka tapauksessa. Minimitavoitteeksi laitoin sen ennätyksen ja 1:50 alituksen, niin 200 täyttyi minimitavoite. Mutta siis tosiaan päällimmäisenä ehkä vähän semmonen pettymys kuitenkin kisasta mielessä, kun siinä siis vauhdihallisesti se ei ollut kyllä siis mitenkään optimaalinen, että siinä lähdettiin tosi kovaa, että se tavallaan tuntui niinku, että koko ajan sai juosta silleen vähän niinku, ei päässyt missään vaiheessa silleen rentouttamaan sitä juoksua, vaan koko ajan piti vähän niinku painaa sitä vauhtia vaan lisää, että siinä pysyy niinku mukana. Taktiikassa oli laitettu se, että pysyy siinä Martinssonin selässä koko ajan ja nyt sitten Martinsson sitten lopussa karkas ja tosiaan itellä sitten kun 600 metriä oli juostu, niin siinä oli kyllä takki aika tyhjä, että viimeinen kierros kyllä hyytyi sitten pahasti, että Niko juosi erittäin hyvin. Kiitos. 1:51, että mä sanoisin, että siitä on kyllä hyvä lähteä eteenpäin ja kesääkin kohti, että kyllä mä uskon, että kesällä mennään kyllä tosi kovaa. Kiitoksia kun katsoit tämän videon. Tässä nyt molemmista kisoista voisi sanoa silleen, että ne oli niin kuin ihan jees onnistuneet kisat, vaikka niin kuin molemmista kisoista jäi silleen vähän hampaankoloon, että olisi vähän toivonut pikkusen kovempaakin loppuaikaa ja ehkä varsinkin sen takia jätti vähän hampaankoloon noin kisat, kun molemmat kisat oli vähän silleen, että ne pikkusen hyytyi siihen loppuaikoon, niin että ei silleen ihan saanut pidettyä sitä vahvaa juoksua sen loppuun asti yllä. Tässä vaiheessa paina tykkäys videolle ja tilaa kanava ja mulla tuli postissa justiinsa New Balance uudet piikkarit.